Vettä mun elämästä. Vedettiinkö me Borderlands 2 UV-homman läpi? Vedettiin niillä, kun mä ja Valtteri tehtiin ne uudet hahmoset. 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 Jos vetää turpaan näitä. Mitä me pistä vaihtaa? Hetken. Mitä vittu? Mitä tässä tapahtuu? Mitä vittu tässä tapahtuu? Mitä vittua sä oot varmaan... Ei! Please. Miksi? Mitä vittu tuossa tapahtuu? Mitä?